Ya ben ya da nerede tuttu da bu kuyva sen mini sen kanama yo mi katsutan Pieni hetki, kun mä löydän sen tosta. Se on tossa. Ja noin, ja noin. Ja... Eli tuon näköinen kanava, mikä tässä ruudulla näkyy. Niin tämmöinen kanava se on. Ja teidänhän pitäisi löytää tämmöinen kanava. Ja tämän kanavan nimi on Aatu Kuivänen Ykkäs jouluvideoita kaikille. Mä en tiedä, miksi tuossa on tommonen ykkönen, mut ei kai se haittaa mitään. Ja Aatu Kuivasella on 73 tilaa ja... Ja miksi tuo ruutu näyttää, että... Aatu Kuivasella on 343 tilaaja. Toi on kyllä ihmeellinen virhe. Mä menin painossa videoon. No... Tykkäykset 3408. Kumpa iso määrä. Ja sitten tossa lataukset on 172. Ja monta videota kyllä on. Mä en tiennytkään. Katsotaanpas. Mikä tämä on? Merkuri 88 Aatu Kuivanen. Mikä tämä on? Saajempi kuva. Se edellisessä. Eli tän näkyy. Sen Aatun toinen kanava on. Mä en tiennytkään. Katsotaan videoita. Katsotaan vaikka pari videota. Mikäs tämä sitten? Jaha. Tää kuuluu sika nopeasti. Aloitetaan alusta. Ja pistetään ääntä. Joo. Ja toi päälle. Okay. Ootteko valmiina? Okei. Mitä? Hetkinen. Siis mitä? Tässä kuuluu mitään. Mä laitan lisää ääntä. Nyt sen pitäis kyllä kuulla. Aatu jäänen niin hieno. Tää on vähän pienemmän ääntä. Sitten katsotaanpas nyt.
jos se nyt toimii. Joo. Miten? Noin. Mä en kuulla mitään. Oottakaa hetki. Nyt valitettavasti ei saatu ääniä, mutta katsotaan silti. Aika outo video. Sitten katsotaan joku toinenkin video. Stop. Enää vielä. Joo. Sitten. Katsotaan vielä kaksi videota. Mitä? En minä tätä vielä. En minä tätä haluaa. Niin alaspäin. Oh, tosta voi etsiä vielä. Noin mä nyt aloin. Katsotaan toi ja sitten toi. Lemon vai mikä se on? Tässä on tämän isommalle. Mitä ihmettä? Noin. Hetkinen. Miksiköhän tossa on minä? Ja tossa on joku tommonen yksi. Mitä ihmettä? Minä en ole kyllä tommonen. Ikinä. En ole ikinä ollut. Mitä ihmettä? Otetaan toi pois. Ja katsotaan tänne lemon ja mikä tämä on. Noin. Sitten. Noin. Ja katsotaan. Siinä olen taas minä. Ja minä maistan. Joo, sepä oli lyhyt. Kyllä tässä oli jotain hienoa. Mitä muuten oli tähän? Sinä olet hyvä tekijä video. Mutta kun katsotaan, mitä tällä tekee. 32. Aika nice. Ihan ok. Joo. Niin. Tässä taisi olla tämän päivän hölötykset. Joo. Ai niin. Minähän olen uutisissa. Joten. Tästä lähtien Aatun videoita ei ehkä tule ja sitten jo.